35 vuotta sitten BMW ensi esitteli M3-malliston. Nyt markkinoille on tuotu uusi, kuudennen sukupolven M3. Mallistosta löytyy tällä hetkellä takavetoiset sedan ja sedan competition mallit. Myöhemmin markkinoille on tulossa myös nelivetoiset X-Drive-versiot. Tänään testissä meillä on mallisarjan takavetoinen competition sedan versio. Ennen kuin päästään tuonne radalle, lähdetään maantielle testaamaan. Tässä ratin takana istuessa yllättyy kyllä siitä, että kuinka hyvin tällainen auto soveltuu ihan tavalliseen maantieajoon. Alusta ottaa erittäin hyvin vastaan tien pienet epätasaisuudet. Myös ohjaus on erittäin vaivaton. Auton suorituskyky pysyy piilossa näyttävän ulkokuoren alla silloin, kun sille ei ole tarvetta. Sama pätee myös auton ääniin, jotka ovat nyt melko huomaamattomat, mutta mukautuvat eri ajotilojen mukaan. Ohjaamossa huomio kiinnittyy erityisesti todella tyylikkääseen sekä sporttiseen yleisilmeeseen. Painikkeet ovat helposti löydettävissä sekä ajotietokone on erittäin helppo käyttää. Mittaristo on toteutettu tyylikkäällä näytöllä, lisäksi autosta löytyy head-up display. Sisustajapenkit ovat nahkapäällysteiset ja todella sporttisesti muotoiltu. Takapenkeille mahtuu mukavasti ja ainakin minun kokoiselle ihmiselle täällä on kyllä riittävästi tilaa. M-sarjan vakiovarusteluun kuuluu isot vanteet, M-compound hiilikuitu keraamiset jarrut, jotka ovat erittäin kestävät ja kevyemmät kuin aikaisemmin. Kahdet M-Sport tuplapakoputket, jotka ovat integroidulla virtausläppätekniikalla mukautettavissa. Takaspoileri, hiilikuituiset helmalevikkeet, suuret pyöränkotelot sekä kevyestä hiilikuituvalmisteisesta muovista valmistettu katto. Myös uusi keula. Suurilla ja näyttävillä, kehyksettömillä, munuaisen muotoisilla jäähdyttimen säleiköillä tekee keulasta tyylikkään ja aggressiivisen. Lisää ilmettä keulaan tuovat viimeisintä herkkua olevat adaptiiviset laserlight-ajovalot. Kurkataanpas sitten, mitä pellin alta löytyy. Täältähän löytyy BMW:lle ominainen 3-litrainen suorakutonen Twin Turbo, joka tuottaa 510 hevosvoimaa sekä 650 Nm. Loppuvuodesta 2020 esitellyn M3:n kehitysharppaukset edeltäjiinsä verrattuna perustuu osittain siihen, että kehityksen kanssa on samaan aikaan toteutettu BMW M4 GT3 kilpa-auton testausta. Nyt kun auton rauhallinen puoli on testattu, niin eiköhän tutustuta siihen M-sarjalle ominaiseen toiseen luonteeseen. Tätä mä olen odottanut koko päivän. Nyt otetaan käyttöön track-ajotila, joka on suunniteltu erityisesti rataolosuhteisiin. Mittaristosta tällä ajotilalla näkee esimerkiksi ahtopaineet. Auto muuttuu maantieajosta, voisi jopa sanoa, että aivan erilaiseksi autoksi. Alusta jäykistyy ja ohjaus vastaa todella nopeasti ajotilan muutokseen. Myös äänissä kuuluu todella iso ero. Nyt on oikein kunnon pörinät. M-Drive Professional -ajotila on saatavana lisävarusteena ja on tarkoitettu erityisesti kilparadalle. Siihen kuuluu myös 10-portaisesti säädettävä M-Traction Control -luistonesto, M-Drift Analyzer ajamisen analysointiin sekä M-Lap Timer ajanottoon. Vaihteistona meillä on Drivelockilla varustettu 8-vaihteinen M-Steptronic -automaatti. Vaihtotapahtuma on erittäin huomaamaton ja vaihtonopeutta pystyy säätämään laajasti. Autossa on myös aktiivinen M-tasauspyörästö, eli tasauspyörästön lukko, joka säätyy ajotilan mukaan.
Kokonaisuutena kuudennen sukupolven M3 toimii hyvin jokapäiväisessä ajossa, mutta luonnollisesti sen parhaat ominaisuudet tulevat esille vasta rataolosuhteissa. Auton suorituskyky on huipussaan ja kyytikin sen mukaista. Auton pysähtymisen takaa isot keraamiset jarrut. Lopuksi otetaan välttämätön soundcheck ja sen jälkeen testataan launch control ja annetaan hanaa. Lue lisää uudesta BMW M3:sta Teknavin verkkosivuilta.